Hei kaikille ja tervetuloa uuteen videoon. Tällä videolla mä ajattelin neuloa joululahjat mun 2 ystävälle. Mulla on ollut perinteenä neuloa heille joka vuosi villasukat joululahjaksi. Lisäksi voidaan ehkä vähän fiilistellä joulua. Katsotaan. Nyt on vielä marraskuun alkupuoli, että en ole itse vielä aloittanut joulufiilistelyjä, mutta nämä lahjaneulomukset mä oon tykännyt aloittaa silleen hyvissä ajoin, että mulla ei tule niistä stressiä. Tässä mulla on tällaista lankavan sulosukkalankaa. Tää on niinku fingerin vahvusta, eli 400 metriä 100 grammalla. Eli siis tämmöstä melko ohutta. Mä ajattelin, että mä tekisin sellaiset polvipituiset sukat ja sit siihen yläreunaan joku kirjoneulekuvio. Mutta mä en ole vielä suunnitellut sitä kuviota, niin mä mietin, että jos mä aloittaisin neulomaan sitä varpaista varten, niin mä voin tehdä ne sukat melkein valmiiksi ja sitten vasta siinä lopussa miettiä, että minkälaisen kuvion mä teen siihen yläreunaan. Todennäköisesti ehkä joku söpö kukkakuvio. Eli mä ajattelin, että tää valkoinen olisi se pohjaväri. Näitä mulla on 3 kerää. Mä en tiedä, että saisiko yhdestä kerästä jo. Saa ainakin semmoset normaalin sukkaparin ihan kevyesti ja sitä jää vähän ylikin. Mutta mietin vaan, että jos mä teen semmoset vähän pidemmät sukat, niin riittääkö 1, niin sen takia mä varalta ostin näitä 3. Jos mulle jää kokonainen kerää yli, niin mä teen sitten itsellekin sukat. Mä oon aikaisemmin tästä sulosukkalangasta tehnyt villahousut. Tällaiset. En tiedä miltä nämä näyttää. Nämä on nyt suoraa käytöstä. Nämä on niinku tämmöiset vähän niinku palmikkosukkikset, mutta villalangasta neulottu. Mulla valmistui nämä viime talvena ja mä oon näitä aika paljon käyttänyt. Niin ei ole tullut minkäänlaista nyppyä ainakaan vielä. Niin musta tuntuu, että tää on ihan hyvä lanka. Niin sen takia tilasin just tätä. Tämän verran mulla jäi silloin näistä villahousuista yli. Niin mulla on nyt tämmöstä punaruskeeta. Mitähän tää on? Terrakotta, jotain sellaista. Sitten pohjaväriksi mä tilasin tämän valkoisen ja sitten tilasin tämmöisen harmaan ruskean. Mutta mulla on niinku fingering vahvusta lankaa useampaa eri väriä. Ja mä oon nyt tuolla kaapin perällä, niin mä en jaksa kaivaa niitä tähän hätään. Niin katsotaan sitten, kun aletaan suunnitella sitä kirjoneuletta, että minkälaisia lankoja multa löytyy. Mutta aloitetaan ihan vain tällä valkoisella langalla. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. No niin, viimein. Molemmilla puikoilla on nyt 14 silmukkaa. Sitten aletaan tästä vaan kiertää ympyrää ja lisätään tänne päihin aina silmukoita, niin se alkaa leveänä. Tästä tulee niinku se kärki, sukan kärki. Mä mietin, että jos mä tekisin näistä sukista tämän väriset, niin olisikohan se hassu. Se voisi olla aika jees. Mä oon nyt tehnyt tämän kärjen. Mä muutinkin suunnitelmaa ja mä päätin, että mä teen tähän kärkeen myös pienen raidan kirjoneuletta. Mä eilen aloitin tällä vaaleanpunaisella ja nyt olisi tarkoitus jatkaa tällä oranssinpunaisella vielä vähäsen ja sen jälkeen sitten jatkuu tää pelkkä valkoinen. Eilen sain tätä jo aika pitkälle, mutta mä huomasin, että tästä on tulossa liian leveä. Ja sitten mulla kiristää vähän tää kirjoneule tässä. Niin. Mä oon nyt jo vähän purkanut tosta, mutta pitäisi purkaa tää nyt ehkä kokonaan. Ja mä mietin, että mä vähän muutan suunnitelmaa, eli mä aloitan tän sukan sittenkin sieltä ylhäältä päin. Eli mä teen ensin sen yläreunan ja kirjoneuleen. Mutta tästä tuli mun mielestä aika söpö tästä kuviosta. Aluksi mä vähän mietin, että onko tää outo, mutta minusta se on aika söpö. Mä vaan tykkäisin enemmän, että tää kärki olisi niinku eri värisellä. Ehkä se sopisi silleen niinku paremmin. En ole varma. Mä en nyt todellakaan tiedä mitä tästä tulee, mutta näin. Tässä on mun kuvio suunniteltuna. Eilen aloitin uudestaan tämän sukan. En päässyt ihan hirveän pitkälle, mutta mua vähän jännittää, että erottuuko tuo vaaleanpunainen tarpeeksi tosta valkoisesta, mutta se erottuu sen verran, mitä se erottuu. Mitäs mä oon täällä tehnyt? Yksi valkoinen.
2 punaista. 1 valkoinen. 1 punainen. Ihana myy. Ihana. Joo. Moi, älä karka. No, sinne meni. Tänään on 2. päivä joulukuuta jo. Mä sain tossa muutama päivä sitten mun koulupakettiin ja mulla on ollut tästä pieni motivaatio-ongelma. Tai siis mä en ole jaksanut moneen viikkoon jatkaa niitä sukkia ja alkaa pikkuhiljaa painaa stressi päälle. Mä en kerkeä tehdä niitä. Enkä aio tänäänkään tehdä. Mulla on tämmönen paljon kivempi projekti menossa, eli tää on nyt kesken vielä tää mun boksikin, mutta täällä on mun joulukuusen koristeet, niin mä nyt tuunailen. Mulla tekee mieli vaan tuunailla joulukuusen koristeita ja sitten mä askartelen noille semmoista söpöä boksia, laatikkoa. Ja murut oli pöydälle. Voi sinua. Voi sinua. Mulla on muutamia tämmösiä palloja, joista on vähän lähtenyt tää glitter-liima lohkeilemaan, niin mä korjaan nää. Ja sit mä muutamaan vähän lisään koristeita ja sellaista. Noniin. Tää on mun mielestä hirveä söpö pallo. Noin. Mulla on tällainen metallinen sypövati, tai mikä tää nyt sitten onkaan. Mä ajattelin, että mä laitan mun joulukuusen tähän. Eli mä laitan sen kuusenjalan tonne sisään, niin tää vähän niinku peittää sen ruman kuusenjalan. Mun haaveena oli sellainen keraaminen iso ruukku, mutta ne on hyvin kalliita, joten mä ostin vaan tämmösen metallisen vadin. Ja sitten mä oon nyt peittänyt tätä kierrätyspaperilla ja sitten tein sellaisen liisterin vedestä ja vehnäjauhoista. Sitten mä ajattelin, että mä maalaan tämän semmoiseksi keraamisen näköiseksi. Mulla on sellaista kalkkimaalia, niin mä toivon, että se sillä onnistuu. Seuraavaksi mä ajattelin tällaisella tasoitteella niin tasoittaa tätä, ettei siinä näkyisi niin paljon noita paperien reunoja. Mun suunnitelmana on joku kerta niin tuunata yksi lamppu tällä samalla tyylillä, jos tämä nyt vaan onnistuu. Joten mä sit varmaan sillä videolla kerron tarkemmin, että miten mä tän teen. Tää tuli valmiiksi. Nyt mä jätän tän tähän kuivamaan ja lähdetään ostaa joulukuusi. Mä en raskin ostaa sellaista isoa purkkia kalkkimaalia ja en löytänyt myöskään just sen väristä, mitä mä haluan. Niin mulla on täällä valkoista, vihreätä ja punaista ja mä ajattelin näistä sekoittaa semmosen jonkunlaisen ruskean sävyn.
Katsotaan. Mä haluan siihen ehkä vähän sellaista vaihtelevuutta siihen väriin, eli mä varmaan teen useampaa eri väristä ja sitten maalaan sitä sille vähän läiskittäin. Tässä on nyt tää mun ruukku. Siitä tuli ihan ok. Siitä tuli vähän harmaampi, mitä mä olisin toivonut. Mä olisin halunnut siitä vähän lämpimämmän väris. Mutta ne mun punainen ja vihreä oli vähän sellaiset värit, että niistä sekoittamalla ei tullut ruskeita, vaan siitä tuli harmaata. Yllätys, koska ne on vastavärit. Sitten tähän ruukun alle mä ajattelin laittaa tällaisen kuusen alusmaton, jonka mä oon virkannut pari vuotta sitten. Toi on minusta aika söpö. Vähän niin kuin lumihiutale. Ja sitten tämän ruukun sisään tulee toi kuusen jalka. Tänään laitoin kuuseen valot. Mä ajattelin, että mä sitten vähän lähempänä joulua laitan sitten loput koristeet vasta. Tää on ainakin muutaman päivän olla nyt pelkillä valoilla. Mun mielestä se on aika ihana noin. Tänään on 8. päivä joulukuuta ja mulla alkaa tulla pikku paniikki näiden joululahjojen kanssa. Tässä on se, mitä mä oon saanut aikaiseksi. Ja mä en tiedä, että tykkäänkö mä tästä yhtään. Musta tuntuu, että mulla iskee epätoivo. Mutta nämä olisi niinku polvisukat, eli tässä on niinku pohje ja tää on sen takia vähän leveämpi, sit se kapenee tänne nilkkaan. Mulla tulee vaan tämmönen yhtäkkinen kavennus tähän, mutta katsotaanpas. Mulla on nyt paksut farkut jalassa, mutta ehkä me silti saadaan jotenkin katsottua tätä. Näin. Että onko nämä niinku aivan karseet? Mä en tiedä. Oi voi. Pitäis nyt päättää, koska jos mä jatkan tätä, niin sit mä en kyllä enää pura. Joo, nyt mä tiedän miten mä teen sen. Puretaan. Ei se auta. Tästä ei vaan tuu hyvä. Tällä tavalla. Tässä on liikaa kaikkea, niin se näyttää ihan hirveeltä. Enhän mä sitten eilen ihan hirveän pitkälle päässyt tässä sukassa. Mä lopulta päädyin aloittamaan tämän kokonaan alusta ja oon kyllä tosi tyytyväinen, että jaksoin aloittaa, koska tää on nyt mun mielestä paljon kivempi. Kun tässä ei erotu noi kukat tarpeeksi, niin se näyttää vähän tyhmältä mun mielestä. Mä tein tästä vähän kapeamman, mitä tää oli tää ensimmäinen, niin mä teen tästä sellaisen nilkkapituisen vaan enkä polvisukkaa. Se on mun uusi suunnitelma. Ja sit mä teen tän kuvion vaan tähän asti. Vielä toi varsi. Eilen pääsin aika pitkälle tässä sukassa. Pääsin kantapään yli
Ja sain tehtyä myös nämä kavennukset tähän kantapään jälkeen. Mun mielestä on ihan uskomatonta, miten paljon vaikuttaa värivalinnat. Tai samat värit, mutta noin 2 ylintä on vaan eri päin. Ja näyttää aivan eriltä. Mut nyt mä puran tän kokonaan, koska mä haluan tästä kirjasta aloittaa tohon toiseen sukkaan. Eka sukka tuli valmiiksi. Se on vähän löysä. Se on ehkä vähän liian löysä, mutta näistä tulee nyt sitten tällaiset rennot sukat. Mun kaverilla on vähän isompi jalka mitä mulla, niin se ei ole hänelle ihan niin iso, mutta mä luulen, että saattaa silti olla pikkasen väliä. Mutta ei ole aikaa tehdä muuta. Toinen sukka on tässä vaiheessa, eli varsi on tehty. Mun käsivarsi, tämä vasen käsivarsi on ihan järkyttävän kipeä. Siinä on varmaan joku rasitusvamma neulomisesta. Niin mä oon tässä miettinyt, että saankohan mä tehtyä niitä toisia sukkia ollenkaan vai pitääkö mun keksiä sille mun toiselle kaverille jotain muuta. Ja sitten tehdä sukat vaikka synttärilahjaksi. Hänellä on joulusta kuukauden päästä synttärit, niin siinä ehtis vähän aikaa lepuuttaa tätä kättä. Mun 2 veljeä on tulossa mulle jouluksi, niin toiselle heistä mun pitäisi kans tehdä sukat ja sitten toinen toivoi lapasia. Kun mulla olisi vielä nekin tekemättä, niin nyt on 11. päivä. Mulla on niinku tää viikko aikaa ja sitten ensi viikko. Tänään on siis maanantai. Mun ajatus oli, että jos mä tällä viikolla saan valmiiksi nämä mun ystävien sukat ja sitten ensi viikolla tekisin vähän paksummasta langasta ne lapasat ja sukat mun veljille, niin ne tulis vähän nopeammin. Mä en tiedä, kun tää mun käsivarsi kramppaa. Mä yritän tänään saada vielä tän sukan valmiiksi, mutta saattaa olla vähän liian suuri tavoite. Mutta ainakin kantapään yli on pakko saada. Pikku kehräjä. Pikku kehräjä. Mun pitäisi tää videokin saada editoitua. Vähän semmonen olo, että mä olen haukannut liian suuren palan. Marraskuussa ei saanut tarpeeksi aikaan. Ja sitten olin niin väsynyt tuossa alkujoulukuusta, että ei oikein ollut inspiraatiota, mutta halusin vaan tehdä kaikkia kivoja askarteluja. Ihanat. Mä en kestä. Nämä on täydelliset. Minä ainakin rakastaisin näitä. Just sopivat, ei tullut liian isot. Näistä tuli valmiit ja toiset sukat on tässä. Toinen on just päässyt kantapään yli ja toisessa on kantalappu vasta valmis. Ja nämä on just samanlaiset kuin nämä toiset, mutta toi punainen on vaan vähän eri värinen. Ne on söpöt. Mulla on tavoitteena, että mä tänään saisin nämä valmiiksi. Tänään on perjantai ja reilu viikon päästä on jouluaatto. Jos mä saan ne tämän viikon puolella vielä postiin, niin on vielä toivoa, että ne ehtii jouluksi. Käsivarsi voi jo paremmin. Tai no, en tiedä, se on edelleen kipeä, mutta ehkä mä oon sitten tottunut siihen. Sitten seuraavat sukat, ne mun veljen sukat ja sitten toisen veljen lapaset, niin mä teen paksummasta langasta. Niin mä uskon, että se ei rasita yhtä paljon käsiä. Mä en voi uskoa, mä sain eilen nämä valmiiksi suunnitelman mukaisesti. Nyt mä oon täsmälleen aikataulussa. Aikataulussa, jonka olen antanut itselleni. Nämä on nyt molemmat kasteltu ja blokattu. Eikö se ookin söpöt? Mitä enemmän koristeita, sen parempi. Se on mun metodi.
Sitten minä olen ostanut itselle joululahjaksi 2 palapeliä. Veljen sukat tuli valmiiksi. Hänellä on aika lailla saman kokoinen jalka kuin mulla. Näistä tuli ihan kivat. Vähän tämmöiset pappasukat, mutta ehkä se ei haittaa. Tänään on 21. päivä. Mun veljet tulee tänään. Mulla on vielä toisen veljen lahja kesken. Mä oon saanut toisen lapaseen peukkua vaille valmiiksi. Mä tein tää eilen. Ja tänään olisi tarkoitus ennen iltaa saada nämä molemmat valmiiksi. Toivottavasti ennen kuin he tulee. Jos en kerkee, niin sitä pitää mennä jonnekin piiloon neulomaan tää loppuun. Mutta tänään siis yritetään saada tää valmiiksi. Ja sitten me rauhoitutaan joulun viettoon. Tammikuussa saattaa tulla pieni tauko näihin meidän videoihin. Katsotaan miten me ehditään taas alkaa tekemään näitä, mutta se tapahtuu sitten kun se tapahtuu. Kiitos kun katsoit tämän videon. Jätä tykkäys jos tykkäsit ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Hyvää joulua!